Keijo Hämäläinen Helsingin yliopiston tutkimuksesta ja opetuksesta ja innovaatiosta vastaava vararehtori ja fysiikan professori. Tieteen avoimuus on tärkeä oikeastaan kolmesta pääsyystä. Yksi tärkeä tieteen peruspilari on se, että, että tieteelliset tulokset alistetaan tiedeyhteisölle kriittiseen tarkasteluun ja tähän kuuluu myös, sitten, että alkuperäiseen dataan olisi päästävä käsiksi jopa vuosien jälkeen ja tarkasta, onko analyysi asianmukainen. Toinen tärkeä syy tieteen avoimuuteen on, että paljon tietoa jää hyödyntämättä. Tutkija usein ottaa tietoaineistosta tärkeimmät datat, jotka julkaistaan akutisti ja paljon säästetään tulevaisuuden tarpeita väärten ja usein ne hautautuvat sitten lokerikkoihin ja koskaan tule tiedeyhteisön käyttöön. ja Tiedon avoimuus takaa, että jopa vuosinkin jälkeen saattaa löytyä dataa ja lokiviarteita yliopistojen arkistoista. Kolmas ja mielestäni ehkä se hienoin ja uusin asia avoimessa tieteessä on se, että kehittyneet hakualgoritmit ja tiedon louhinta mahdollistaa sen, että alkuperäistä dataa voidaan hyödyntää tavalla, jota tutkija ei alun perin ollut edes ajatellutkaan. Ja erityisesti monitieteisessä ratkaisukeskittyneessä tutkimuksessa tämä tarjoaa aivan uusia mahdollisuuksia.